Luojärveltä olen kotoisin ja minun sukuni oli runonlaulaja suku. Ja nämä suvun jäsenet olivat kaikki laulutaitoisia, runonlaulutaitoisia, itkuvirsitaitoisia ja jopa tuota sitten dramaattisempien aiheiden tuota harrastajia. Loitsijat, manaajat, verenseisauttajat, vedenseisauttajat, parantajat, mitä kaikkea niitä. Niitä on niin hurjan paljon niitä, jotka on sitä dramaattista, mutta ne kuuluu kuitenkin tähän samaan kastiin, tähän runonlaulaja sukuihin ja runonlaulaja tuota, toimintaan siis. Mutta tämä oli kaikista jaloin muoto, oli tämä runonlaulu ja itkuvirsi. Oliko entisaikaan jotain tilanteita, missä itkuvirsi oli kielletty, missä ei missään nimessä ollut sopivaa ruveta itkemään? Ei oikeastaan ollut kielletty, mutta sehän oli semmoinen vähän niin kuin, että ei se ollut niin, niin kuin julkisesti siis tuota. Vähän kaidettiin sitä ja sittenhän sitä kaidettiin ja silloin meinas loppua kokonaan, kun lähdettiin evakkoon. Silloin meinas katketa koko perinne. Se oli kauan, että sitä ei ollut lainkaan. Mutta sitten tuota heräsi uudestaan, että se meinas tulla vahinko siinä, että se meinas kadota kokonaan. Mutta sitä vain löytyi sitten niitä itkijöitä ja oli tarpeen se itku. Miten itse näet itkuvirren kohtaan? Itse näin sillä tavalla, että minä 25 vuotta tein tätä ja se oli katkeamaisillaan nytkin se ja oli melkein ainoa, joka pystyin matkustamaan, keskustelemaan, tuomaan julki kaikki. En yhtään en hävennyt enkä tuota kieltänyt tätä asiaa. Mikä sen häpeän sitten aiheuttaisi? No oltiin idästä ja kyllähän ymmärrettiin mitä varten. Että sitä koki itsensä hiukan vähempiarvoiseksi. En minä herrojen tiedä, mutta kyllä sitä kuuli aivan selvästi. Se oli jotain. Sitten ihmisten puheet. Niin, että sanottiin jopa ryssäksi. Ja se oli väärin kyllä. Me oltiin suomalaisempia kuin kukaan muut rajaseudulla. Siellä tehtiin sen verran sitä rajaseututyötä ja suomalaisten taholta, että kaikenlaiset oli nämä järjestöt ja kaikki, ja toimittiin kaikki, joka ainut toimittiin siellä ihan lapsesta asti niissä järjestöissä. Ja, että se oli väärin haukkua meitä, että sillä tavalla. Teidän. En minä tiedä, onko tämä nyt niin tärkeää tuoda julki, mutta minusta on. Juu, juu. Koska täällä tehtiin vahinkoa, valtavasti vahinkoa tehtiin tälle vanhalle kulttuurimuodolle. Synnyin seutua ikävöidessä. Hiero ilveriä hysil viertynyt ylen pitkil pihasil piätynyt seitsemiä selkosie soutelemaan, soitottomie venehysie vedelemaan. Koito auttoi korbe kojiniko. Pelin, panin partuot parais, pajosis. Tuki puhua tuhattasis, tuskasis. Vatsan polttosis, potokkaset.
Ikävien iltaasien itku siis, teltin otsa osoittelin choklaset. Kynnys puhut kyllä siis kynelysi. Joka päivä sen pietöksis puoliskani huikuttelin emarmosen kauneusi karjaasie. Joka päivä sen pietöksis kuvasselti kägöyhyöt kotikägöisiksi. Päätövän päiväisen nousuusie ouattama ounastelen. Koito alponi, arvelen laskavasie päivän laskusie. Näyttääkö siltä, että itkuvirsi voi Suomesta kokonaan kadota vielä tänä päivänä tämän ei, takia? Ei, itku ei katoa, koska itku on ilon sisar ja se kuuluu elämään. Kun nykyään kun on, että kovasti iloita, mutta sehän ei aina käy iloitseminen, sehän on joskus teeskentelyä. Mutta suru ei ole koskaan teeskentelyä. Se on aitoa, mikä on aitoa. Sitä ei teeskennellä. Niinhän tuota, kun minä silloin, kun aloin laulaa, tai siis esittää itkuvirsiä ympäri maailmaa, kävi niitä tutkijoita ja itsekin kävin monessa maassa, niin moni maa ei uskonut, että se on mukaan näyttelemistä, niin sitten kun kuulivat ja näkivät, niin sitten oli pakko uskoa. Että eli itkuvirsi tulee aina sydämestä? Aina sydämestä. Viimeistä solua myöten. Ihminen panee itsensä niin perusteellisesti vikoon, eikä hän tiedä edes, että mistä asti se tulee. Miten siihen esitykseen valmistaudutaan? Miten se koko tapahtuma käy? Se koko tapahtuma, se on niin aito tapahtuma, että se siinä on esimerkiksi, siinä täytyy olla patoutumia itkijälle. Ja kun patoutumia kertyy aika paljon niitä, niin silloin kaikki se alkaa purkautua itkuvirtenä. Kaikki suru, minkä on niin sisällensä ajanut. Ja huono kohtelu ja kaikki, ja se alkaa purkautua sitten. Ja sitten siitä ainekset saa siitä, kun huomaa, että tämä asia on hyvin dramaattinen, tämä on hyvin tunnepitoinen, että siis, että siitä tietää, että siitä tulee itku. Joo. Ja ilohan on ilo, itku, ja olen tehnyt hyvin paljon, mutta niissäkin on se itku on pääasia. Että siinä aidosti itketään, vaikka olisi kuinka ilo. Niin. Ja sitten se toisinaan sen, jotkut ihmiset sanovat, että se on lahja, ja lahjahan se on kyllä, kun pitää ne sanat sommitella, ja siis runous on, ja musiikkia vähän sekaan, ja lahjahan se on, mutta on se samalla rasite. Varmasti. Niin. Varmasti. On se, se on pakonomainen tilanne, kun tulee se hetki, että nyt on itkittävä. Miten sitten, kun sanot, että se on pakonomainen tilanne, niin kumminkin esiintyjänä
sen pakonomaisen tilanteen täytyy jotenkin ennakoida rakentaa. Ennakoida täytyy rakentaa. Ja sitten on sattunut semmoisia tapauksia, että se itku on jäänyt päälle. Että se ei poistukaan silloin, kun se loppuu. Ja se ei ole hyvä tilanne. Vasaistani on, svätöi vasaistani. Auttele meitä jälkeenjäänyt. Asettele meitä parempaa siepäivä. Nousu siep, laskaavampaa siepäivän laskuus. Asettele ylen suuris armoosis. Tuosta palautumisesta, itkuvirrasta palautumisesta, tuleeko siitä helpottunut olo, kun on saanut itketyksi asiat, vai jääkö? Siitä jää semmoinen vähän, niin kuin olisi elänyt kaiken uudestaan sen asian. Eli joka siinä, itkuvirren kohdalla. Ja se asia itkuvirressä on niin suuri ja raskas, että sitä se ei on saa niin pois ja raskas. Itkettyä. Ja sitten itkuvirressä on sellainen epäkohta vielä, että siinä pitää itkijän pitää tietää koko ajan itsensä, paikka, aika, kaikki, että ei unohda mitään. Jos unohtaa, silloin tulee se katastrofi, menehtyy. Se on tärkeää. Siis koko ajan, kun itkee, niin aina on pidettävä se tietoisuus. Jalat maassa. Jalat maassa. Minun äiti meinasi kerran menehtyä itkuvirren itkiessä. Sitten se sen jälkeen lopetti, se ei uskaltanut enää ruveta. Suru oli niin valtava. Niin, se oli tämä evakkous silloin. Evakko tuolla Pohjanmaalla Härmässä. Haluttiin tietää, minkälainen se on se itkuvirsi, ja äiti, kun olivat kuulleet, että äiti osaa itkuvirsiä, niin pakottivat, tai siis puhuvat niin kauan, että äiti rupesi itkemään. Ja silloin se tarttuu tänne, se nyyhky, tänne keskelle kurkkua, se ei lähde sieltä, ei minnekään. Ja siinä on se vaara, että se tukehtuu. Siis se on ihan tukehtumis. Niin, ihan tukehtumis, niin. Silloin se emäntä, joka Härmässä pyysi äitiä kovasti, se talon emäntä, niin se alkoi juosta huoneesta toiseen, että lääkäri, ja se lääkäri sillä hetkellä siihen hätiin kerinnyt, mutta se äiti selvitteli sitten ja se selvisi vielä siitä. Niin. Ja siihen loppui sitten äiti. Siis tämä on tärkeää muistaa itkijän. Kun on ollut niitä karjalaisia tilaisuuksia aika paljon, jossa on pelkkää karjalaista porukkaa, siis etupäässä karjalaista, mutta on siellä muitakin, niin ne on semmoisia tilaisuuksia, että siinä on kyllä se vaara olemassa, että sitä unohtaa itsensä, mutta on pidettävä varansa. Siellä itkevät papit, siellä itkevät juontajat, siellä itkevät kaikki. Se on niin vaikuttavaa. Itkuvirren esittäjä itkee ikään kuin sen niin koko kansan puolesta. Kun ihmisillä, kun on patoutumia, he tulevat sitten kuuntelemaan itkua. Ja sitten siinä samassa purkautuu koko salillisen patoutumat itkijän itkiessä. Eräänlaista terapiaa. Niin on. Nykyään on alettu sitä tunnustaa, että se on terapiaa se ollut kautta aikojen, mutta ei ole tähän asti tunnustettu. Nyt tunnustetaan, että se on. Ja se on ollut sitten sinun kohdalla yleinen tilanne, että kun olet itkenyt, niin koko yleisö itkee. Joo, kyllä. Tuo huvittava tilanne oli, Ruotsissa oli kerran konsertti ja minun vuoroni tuli itkeä ja siellä oli valtavan paljon niitä ruotsalaisia kiinnostuneita ihmisiä ja sitten
kun se loppui, se itkuvirsi loppui, niin tuota, miehet yskivät, mutta naiset itkivät. Siis miehet ei uskaltaneet ruveta itkemään, ne yskällä sen pahan olon tai sen apeuden yrittivät sotkea. Ot kui oisin päivää piätskön piellyt. Vai en voinut ikultaaseen kipuun sie kirvoten. Vai en voinut kukkiannaaseen kojaasie lieminkäisen. Tuleeko itkuvirsi joskus itsellään, niin kuin täällä yksin ollessasi esimerkiksi? No onhan se tullut joskus, mutta yritän yleensä kaihtaa sitä tilannetta. Se ei ole mikään niin, siellä tulee vähän niin kuin palautumisen sitten sen jälkeen. Mm. Kun mulla on karja, niin silloin minä paljon tein siellä navetassa, kun tein töitä, niin siellä tuli paljon lauluja ja semmosia. Se oli hirveän antoisa aika. Kuinka pitkään pisimmillään olet itkenyt itkuvirttä? Ei hyvin kauan. Ei jaksa. Mutta minä nyt en osaa sanoa. Minä en hyvin pitkiä itkuja. Enkä hauta itkuja hyvin vähän. Ne on hyvin raskaita. Mutta muita itkuja kyllä se menee se. No siinä puolen tunnin paikkeille ja vähän enemmän nyhkytysosat on sitten erikseen. Ja, joo. Kerrotko tästä rakenteesta, mistä itkuvirsi alkaa ja miten melodiat ja sanat tulee siihen itkuun mukaan? Se melodiahan se on se kansanomainen, se on se hyväksytty. Ei sitä tarvitse hakea, se tulee jostakin. Sitä on kuultu, tietysti minä olen kuullut niin paljon sitä runonlauluja ja kaikkea. Ja lapsesta asti. Niin, kuudenteen sukupolveen olen tutkinut niin kuin sukuni tarinaa ja niitä tekemisiä. Ja kaikki, siis koko elämän olen kerännyt sitä aineistoa. Siis nykyisin aletaan minua arvostaa siinä, että minä tiedän niin paljon itkuvirrestä. Niitä on niin vähän, jotka tietää näin paljon. Sinä aina itket sitten omalla äidinkielellä. Joo. Joo. Se ei niin kuin tällä nykysuomen kielellä ei onnistu. En minä ole itkenyt nykysuomen kielellä, äidinkielellä, siis karjalan kielellä. Joo. Siis jokainen sana on tutkittava erikseen ja se soinnuttelu saatava. Ja esimerkiksi morsiusitkut on ollut minun parhaita itkuja, niin siinä on niin kaunista asiaa, että joo, sanat jo herättävät kaiken paatuneimmankin. Esimerkiksi siinä äiti kun itkee, että vihmuelkaa ventsä vetysiä, siis vihmuelkaa, siis satakaa ventsä vihki vetysiä, vienot viidakkoset. Siinä on sitä soinnuttelua. Vienot viidakkoset siis. Ja läikytelkää lähtövetysiä. Läikytelkää lähtövetysiä. Leinät lehikkoset. Leinät, siis lempeät lehdot. Että olen joutunut suomentamaan monesti. Ventsä oli siis vihki. Morsiamen puolesta itki Kaaso, siis äidin sisar, eli kummi, itki lähtöitkun, niin siinä morsian kyselee, että eihän vain anna niin kuin
sanoilla satatella, satutella. Siis sanoilla eihän anneta uudessa paikassa satutella. Eihän univelkaisia verotella. Niin, että rukoilee sitä, että eihän vain anneta. Niin, niin. Semmoiset asiat on mielessä morsiamella. Se kaaso itkee sen puolesta, niin. Hirveän kaunista asiaa siis siinä, että eihän vain anneta ensiaskelia soimailla. Kun ottaa ensiaskelia, että eihän niitä vain anneta soimailla. Eihän satuteta sanaa sillä, eihän univelkaisia verotella. Siis morsiamella on hätä, että siellä uudessa paikassa, kuinka häneen suhtaudutaan. Elä armas, Alliseni, elä kallis sepposeni, lähe kovin kostamahan, pimeähän Pohjolahan. Siellä sata on seinästä seiniä vassen, sata on miestä, miekka vyöl. Täs yksi on mies, miekka vyöl, yksi on seivä seiniä vassen. Vesi on sinun surma ensimmäinen, joudut alta valtoin ajelemaan. Mie alta valtoin kiskan näkkismaan, piel mie valtoin lokkanna loskan. Vasta rannal vatisen, da koste rannal kotisen. Oi parmas äitiseni, tuoppa puhas paitaseni. Meni kylyhyn mäelle, jotta kylpi, kyllän kylpi. Pesi piähyön pelvas pivoseksi, kaiken kaklasen kanan punaisiksi. Te olitte niinku Kreikan katolisia. Kreikkalaiskatolisia. Siis kirkolliskokouksen, missä se nyt olikaan, oliko se Istanbulissa vai missä se oli se kirkolliskokous, sen mukaan sitten me olimme, erottiin roomalaiskatolisesta. Aivan. Joo. Ja samaan aikaan teillä oli sitten se luonnon henkien yhteisö elämänä läsnä. Se oli erittäin, siis minun aikanani vielä oli tuota, sitä just oli tässä Liisa Matveisen kanssa oli puhetta siitä, että se vielä vähän kangersi niihin karjalaisten mielessä vielä minunkin aikana. Sitten oli haltiahiiret ja sitten oli kaikenlaista semmoista outoa asiaa, jotka liittyi siihen. Haltiahiiret ja sammakkoa ei saanut vahingoittaa ja semmoisia asioita. Mutta kumminkin tämä kreikkalaiskatolisuus ja nämä luonnonhenkien kunnitus, eli sulassa sovussa. Kyllä, joo, kyllä. Se oli siis harrasta, se kansa oli harrasta, mutta siis nämä oli tuota sitä, että siellä oli vielä minunkin aikana ne jumalat, metsän jumala ja veden jumala ja kallion jumala ja sitten oli monta jumalaa vielä. Siis eihän niihin varsinaisesti uskottu, mutta kyllä niitä oli niitä sukukuusia, joidenka juurelle uhrattiin viljoja ja jyviä ja kaikkea. Että se oli vielä siinä. Jotenkin se oli. Mutta sitten vähitellen kyllähän tuota tekivät paljon työtä, että niitä karsittiin pois, mutta siinä samalla sitten karsiltu kaikki tämä tärkeä asia, siis aarre, suoranainen aarre. Ihmiset alkoi kaihtaa ja sitten kun vainottiin, niin sitten tuota piilottivat ne lahjansa, että eivät uskaltaneet tuoda julki. Marjukka, kallis, kaunis, kassaseni, Marjukka, kylän neitsykkäinen. Eipä syönyt leiviä lukeista, orit hellaa kynnettyistä, Marjukka.
Mäni metsähän mäelle, keräi kobran puolukkaista. Marjukka kaunis kassa piävyt, marjukka kylän neitsykkäinen, jopa kohtu kohosi, loiti pieni poika lapsi. Miten sitten uskonnollisuus näkyy runonlaulussa ja itkuvirsissä? Voi, sehän näkyy joka paikassa. Se on kyllä tosi, että se tulee julki kaikessa. Mutta se vain, että on siinä sitä esikristillistä asiaa niissä. Siis minunkin aikanani vielä oli rituaaleja ja vietiin haudalle ruokaa ja kutsuttiin syömään ja määrätty aika, kun hän on keskuudessamme, painaja on keskuudessamme vielä, että häntä saa syöttää. Ja, että semmosia.